Jos tankkaatte mun autoni, niin tahdon kertoa surullisen tarinan, niellä ei oo vertoa. Se kertoo mis jätkästä Arto nimeltään, joka teini sui iski, missä sattui kruisaamaan. Hän omat nahkarotsin ja isän varakkaan. 18 täytti ja sai DX korollaan. Mut muija, jota rakasti, teki oharit. Ja siksi tuli Artosta amittahari. Ja Tampereen teinit ne Arton muistavat. Ja poliisit nuo Oulun vielä päätään puistavat. Ja kaikki